Radio Hartaus. Terveistä jälleen aurinkoisesta Espanjasta. Minä olen Aurinkorannikon seurakunnan pappi Jarmo Karjalainen ja me olemme kokoontuneet isän ja pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Viime viikonloppuna vietettiin isänpäivää. Muistatko koskaan lapsena huutaneesi kaverillesi, että minun isäni on kyllä paljon vahvempi kuin sinun isäsi? Tai jos et lopeta, niin minä kyllä kerron isille. Näin jälkeenpäin mietin, että miksi oikein käytimme tällaisia sanoja. Ja erityisesti silloin, kun koimme olemassa olomme jotenkin uhatuksi taikka oli jokin ihmeellinen vaaratilanne menossa. Ehkä se oli viimeinen yritys välttää turpiin saamaan nimen naapurin Jyrkiltä. Mutta nyt aikuisena kuulostaisi melko oudolta, jos uhkaavissa tilanteissa uhoaisimme samalla tavalla, että meidän isi kyllä päihittää sinun isäsi. Useimmat meistä tuntevat olevansa tarpeeksi isoja taistellakseen omat taistelumme, ilman että joutuisimme vetämään niihin omaa isämme mukaan. Muistan nuoruudestani, että elämässäni oli hetki, jolloin tulin tuntemaan aivan uudenlaisen isäsuhteen. Se oli merkittävä hetki, kun ymmärsin, että minut otettiin perheeseen adoptiolapseksi aivan ehdoitta. Perheeseen, johon kuului monenlaista viheltäjää, monenlaista epäonnistujaa, monenlaista neropattia. Perheeseen, jossa kaikilla oli enemmän tai vähemmän epämääräinen tausta. Eikä ehkä ihan kaikilla elämä ollut uskomatonta draamaa, mutta jokaisen tämän perheen sukupuuhun kuuluvalla oli kuitenkin taustalla jotakin, joka oli enemmän tai vähemmän laittanut elämän solmuun. Silti tuolla suurella perheellä oli ja on yhteinen isä. Taivaallinen isämme, ja tarkoitan tuolla adoptioperheellä taivaallista perhettä, johon minut otettiin yhdeksi perheenjäseneksi. Ja siitä päivästä lähtien olen ollut ympäröity isällisellä huolenpidolla, joka on ylittänyt kaiken muun rakkauden, jonka olen koskaan tuntenut. Mutta jotta opin tuntemaan tuo isän, niin minun täytyy ensin tutustua hänen poikaansa. Ja mitä enemmän opin tuntemaan tuota poikaa, ymmärsin samalla jotakin siitä, että millaista rakkaudesta isän kohdalla olikaan kysymys minua kohtaan. Johanneksen evankeliumissa kerrotaan, että Jumalaa ei ole kukaan koskaan nähnyt. Ja sitten siellä jatketaan, että ainoa poika, joka itse on Jumala ja joka on aina isän vierellä, on opettanut meidät tuntemaan hänet. Ja ajattelen, että tuossa lauseessa on edelleenkin meille mielettömän mahtava sanoma ja toivo. Ajassa, jossa ihmiset ovat eksyksissä ja me huudamme, että isä, auta meitä. Isä, tulkoon jotakin, joka muuttaisi tämän ajan, missä me olemme, ja tulkoon jotakin, joka muuttaisi minun elämäni paremmaksi. Olen tietoinen kyllä siitä, että kaikilla ei ole hyviä kokemuksia maallisista isistään. Ei minunkaan isäni aina mikään mallikappale ollut. Ja jotkut isät ovat saattaneet olla hyvin etäisiä ja pelottavia. Jotkut ovat olleet poissa olevia. Mikä on saanut meidät uskomaan, että Jumala voi olla myös etäinen ja ei osallistu millään tavoin meidän elämäämme. Toiset meistä ovat taas kokeneet ankaria ja vaativia isiä, mikä on voinut saada meidät tuntemaan, että emme koskaan voi vastata Jumalan odotuksiin. Jotkut ovat kohdanneet jopa väkivaltaa, lyöntejä ja pahoinpitelyä. Toisia on sivuutettu tai jopa kokonaan hylätty. Ja sitten on vielä niitä, jotka eivät ole koskaan tienneet, kuka heidän maallinen isänsä oikein oli. Mutta kaiken tuon meidän elämämme keskellä meillä on olemassa toivo, lupaus, joka on voimassa yhä tänään. Kenenkään ei siis tarvitse elää ilman isän rakkautta, sillä taivaallinen isä rakastaa jokaista lastaan ilman minkäänlaista erotusta.
Ja hän on uskollinen rakkaudessaan äärimmäisyykseen asti. Toista hänen kaltaista ei yksinkertaisesti ole. Ja hänen isällinen huolenpitonsa ei ole vain korvike tai kompensaatio niille, jotka eivät ole tunteneet omaa isänsä rakkautta. Ei. Sillä taivaallinen isämme on kaikista todellisin isä, joka vain voi olla. Ja jokainen meistä tarvitsee hänen rakkauttaan. Ja mikä parasta, tuo taivaallisen isän sydän ei koskaan lakkaa rakastamasta. Se on nimittäin Jumala olemus, se että hän on rakkaus. Ja Raamattu sanoo, että kaikki muu katoaa, mutta rakkaus ei koskaan katoa. Ja tuo Jumalan rakkaus paljastuu hänen suhteessaan luomakuntaan. Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, mutta hän loi myös ihmisen omaksi kuvakseen sen takia, että hän voi pitää tuosta ihmisestä huolta. Jumalan salaisuutta on mahdoton selittää. Jeesuksen läsnäolon ja Pyhän Hengen olemuksen kokevat todeksi ne, jotka haluavat laittaa turvansa ikiaikojen Jumalaan. He saavat huomata, että Jumalan huolenpito on totta joka ikisessä elämämme hetkessä. Ja vaikka ympäröivät olosuhteet olisivat mitä tahansa tai meistä tuntuisi miltä tahansa, me saamme luottaa siihen, että taivaallinen isämme rakastaa meitä. Tämä on uskon salaisuus. Jumala kannattelee meitä kaikessa, mitä me teemme ja missä me elämme. Ja se ei perustu sinun suorituksiisi, vaan Jumalan rakkauteen. Raamattu kertoo meille, että meidän taivaallinen isämme rakastaa, opastaa, tarjoaa, suojaa, kannustaa, antaa anteeksi, välittää ja ennen kaikkea meidän taivaallinen isämme siunaa. Ja tuohon taivaallisen isän siunaukseen haluan jättää sinutkin tänään. Jumala pitää sinusta huolen.